tuonne päin, kun katsoo, niin tuolla on avohakkuualue. Ja tuota, niin sen reuna tuolla yläreunalla, niin sinne on tulossa siitä lähtien avolouhusta. Ja se on leveimmillä 1,5 kilometriä, eli tänne päin. Tulee tänne asti näin se avolouhuksen alue. Ja sitten taas toiseen suuntaan, niin tuota, pituutta tulee 2,5 kilometriä. Nämä etäisyydet vaan hämääntyy tämmöisessä, kun sä oot korkealla, niin sieltä aina hahmota. Mutta kuitenkin niin tuon avolouhuksen tuolta puolen ja sitten taas tuonne metsärajaa tuonne eteenpäin, niin siihen tulee se Hannukaisen avolouhos. About this mining project, my final word is, or the conclusion of everything which I've been through, read, know about it. It's a crazy project. We can't have that mine in this area. That's absolutely, I'm sure. And I'm very, I hope I'm right saying that there will be no mine, no mine, Hannukainen mine. When we first came in, we had the idea that our impact would be to create or open up a dialogue between two sides of an art or a debate. Koitetaan luoda semmoinen ilmapiiri, että kaikki ihmiset sais sanoa sen, miltä tuntuu. Ja minusta tuntuu, että me olemme onnistunut siinä. Tämä aika monikin on huolissaan siitä, että pystyykö täällä ylipäätään enää asumaan, jos kaivoshanke toteutuu. Ja toiset on taas sitten huolissaan siitä, että onko täällä työtä, että pystyykö täällä asumaan, jos kaivoshanke ei toteudu. On aika vaikea määritellä sitä, että minkälainen vaikutus tällä meidän tekemällä työllä on ollut täällä, mutta se tunne siitä, että me ollaan oltu vahvasti paikallisten ihmisten kanssa vuoropuhelussa, niin on antanut ainakin mulle toivoa siitä, että se dialogi jatkuu. Ja me suunniteltiin sen veluvalia. Jos katsotaan noita luontaisesti, miten siinä tuossa Hannukaisen kohdallakin nousee se maasto siihen, että kyllähän se ilman muuta se veluvali, niin kyllähän se on maa-aineksesta tehdään ja tuota, niin näkyyhän se tietysti, mutta sillä autetaan se, että kyläläiset saa rauhassa asua, missä asuvat tällä hetkellä. Eilenkin tuli puhe siitä just siitä niin kuin niistä äänistä ja värähyksistä, että jos niin kuin räjäytetään jotain tai että miten ne tavallaan kulkee. Eli jos miettii, että toi vesistöhän on, toimii semmoisella, niin sitten kun siellä joku muuttuu, niin sehän muuttaa tosi pitkälle. Se alkaa niin kuin kertautua se. Mun mielestä ei tarvitsisi edes perustella, että kun sillä ympäristöllä on jo niin kuin arvo sinänsä. Niin. Ja että ei kaikkea tarvitse riistää. Joo. Ja tota, sitten kun se tuhoaa niin paljon, niin kuin meidän ihanan Saivojärven. Thing that I find in this project the most amazing is the enormous size of this project. I thought, what could we compare it to? And I thought that we compare it to Helsinki Airport. And then I fit the Helsinki Airport well within the area of Hannukainen. The airport is 15 square kilometers and the Hannukainen mining site is 20 square kilometers. You could have the landing track in the open pit for a jumbo jet. So this is really what is thrilling. But one thing that I find now the most critical is this groundwater effects.
at how much water will flow from Äkäsjoki and Kuerjoki into the open pit and what will be the remaining water on the downflow of the river. The Hannukainen area as such is the most important spawning ground for the endangered Baltic salmon trout. And if this area is destroyed by clay water or something else, then we lose something very valuable. Ajatus, kun me oltiin siellä Kiuaskerolla, niin me jollekin sitten totesinkin, että mun kunta on ehdottanut, että sitä Kiuaskerosta, kun muistatte, kun me oltiin sieltä katseltiin tänne päin, niin me nähtiin noita sivukivialueita sieltä, niin mun kunta on ehdottanut, että jos sinne tekisi sellaisen luontopolun, jossa oikeasti esiteltäisiin tätä ympäristöä, kun sieltä pystyy näkemään joka suuntaan, näkee kaunisaironia myöten, niin esiteltäisiin tätä seutua ja esiteltäisiin tätä meidänkin hanketta, pystyisi kattoon sieltä ja näkee sen, että miten meillä lähtee rakentumaan se, niin sen pystyisi näkemään. Sieltä on 5 kilometriä matkaa tähän ja tästä on 10 kilometriä ylläksi. Ja ylläs näkyy kyllä joka paikka, mutta se on meillä ihan varma. Mutta se, että se meidän avolouhus, se tulee niin kuin te näette, niin tämä on tämmöinen laakso täällä välissä, mihin se on tulossa. Joo, siis kotamajalla silloin vanhan kaivoksen aikaa, niin siellähän oli, siis lumen pintahan oli, niin kun mä tunnen niitä ihmisiä, kylän vanhoja ihmisiä, jotka sanoo, että se oli punainen se lumen pinta. Eli jos miettii välimatkana vaan, että minkälaista, ja me ollaan tosi lähellä kyläläistä, me ollaan oikeasti huolestuneita siitä niin kuin, ihan niin kuin ilmastovaikutuksesta ja terveysvaikutuksesta, että mitä sieltä niinku tulee. Sillä uutta tietoa, just niinku tuossa äsken puhuttiin tuota teosta tehdessä, että ikään kuin vaikutukset siihen luontoon ja eri eläimiin, että toihan on ihan tärkeä asia, mitä kaikkea aiotaan tehdä. Sehän meitä huolestuttaa, että vaikka paljon tässä kaivoskeskustelussa on puhuttu justiin, että vaikutuksista matkailuun, mutta kyllähän suuri osa kyläläisistä kantaa huolta siitä, mitä vaikutuksia sillä on niinku ympäristöön. No, en voi puhua kuin omasta puolesta, mutta tietysti sillä lailla kylän hengestä, että kyllähän se kyllähän meillä kova huoli on ja sieltä varmaan porukka lähtee poiskin sitten, että kokee sen asian jotenkin, että ei pysty elämään.